Mitä hirveetä sinulle on sattunut? Äkkiä sisään! Noni, mitä sanot? Voi kauheeta, minkä näköinen sä olet. Isä, tuu äkkiä katsomaan meidän tytärparkaa. No tule nyt! No, mitä nyt? Voi kauheeta. Sinut on hakattu. Se Uunon retalekko sen teki. Niin teki. Ja tämä oli sitten viimeinen pisara. Minä soitan poliisin ja sinä otat huomenna eroon. Ei, sä käsität nyt aivan väärin. Ei me olla tapeltu. Ette vain? No, ei ollenkaan. Tämä ulkonäkö johtuu vaan siitä, että Uuno on niin raju rakkaudessaan. Että mitä? No, vaikka Uuno nyt ehkä on hiukan kovakourainen, niin hän on kuitenkin niin ihanan tulinen rakastaja, että semmoista ei varmaan löydy toista koko maailmassa. Aiku ihana. Siis. Tytällä on naama kuin petolinnulla. Joka puolelta hakattu. Ja täällä huudetaan vaan, että aiku ihana. Ole sinä kuule hiljaa, kun et ymmärrä todellisen rakkauden päälle mitään. Aiku ihana. Mä oon niin onnellinen sinun puolesta, että sulla on mies, joka todella ymmärtää, mitä rakkaus naiselle merkitsee. Siis se roskaläjä. Rusikoen vaimonsa tuollaiseen kuntoon. Ja täällä akat huutaa, että aiku ihana. Ole sinä, Hugo, hiljaa, kun et ymmärrä, että naiset kaipaa hellää rakkautta. Että hellää rakkautta? Onko tuo mukaan hellää rakkautta, kun ihminen on niin kuin tiejyrän alle jäänyt? No suurilta rakastajilta voi joskus lipsahtaa vähän överiksi, kun on niin ihanan kiihkeet tunteet. Mutta katsopas, minkälainen sinä olet. Kun tulet työstä, syöt mahas täyteen, istut tähän sohvaan tuijottamaan televisiota näin, monttu auki. Ja sitten käyt kuorsaamaan. Joo, ja sitten venyttelet ja sanot, että hoi sentää, pitääpä mennä nukkumaan. Vai niin. No onko tuo hakkaaminen sitten parempi vaihtoehto? On. Siinä kuulen nainen tuntee itsensä todella naiseksi. Mutta kutsutaan nyt kuitenkin paikalle lääkäri varmuuden vuoksi, jos vaikka olisi tullut sisäisiä ruhjeita. Just niin. Vaikka olisi tullut edes pieniä sisäisiä ruhjeita, niin se sitten olisi ihanaa. Aiko ihanaa. Ei mulla ole mitään hätää, mutta Uunolle pitää saada psykiatri. Se nyt kerta kaikkiaan luulee jostain syystä olevansa presidentti. Mitä? Uuno presidentti? No parempaa vitsiä kuin aikoihin. No tulihan tähänkin päivään yksi hauska hetki. Mitä korkea-arvoiset silmäni näkevät? Valtakunnan toiseksi korkein nainen. Ja valtakunnan ensimmäinen nainen, himojeni pääkohte. Näpitelti! Jaahas. Olin tässä ehkä ajatellut nimittää uuden pääministerin. Ja olin ehkä ajatellut teikäläistäkin, mutta tolla pelillä appiukko alkaa siirtyä aivan hännän huipuksinne jonopännille. Joko uskotte? Se luulee selvästi olevansa presidentti. Eikös me olla kuule jo suuteltu tuo residenttiasia selväksi? Katsopa, kun mulla ei huulet oikein mielellään kestä senään toista kierrosta. Hella. Sihteeri! Missä kynä? Hyvänen aika. Vuoristoneuvos taitaa olla pahalla päällä. Miten niin pahalla päällä? Mä olin hyvällä päällä. Tuliko selväksi? Mutta kun vuoristoneuvos huutaa. Minä huudan silloin, kun minua huvittaa huutaa. Monet ihmiset huutaa silloin, kun niillä on kivaa. Ja minulla on kotona nyt niin kivaa. Niin kivaa, että ääni tulee täysillä, vaikka en haluaiskaan. Nyt minä ymmärrän. Johtaja turha purokoota. Mikä johtaja? Mikä hemmetin johtaja se Uuno on? No niin.